29-vuotias Linda ja 24-vuotias Juuso saavat toisensa kauniina heinäkuun päivänä Nurmijärven kirkossa. Perinteistä vihkikaavaa noudatetaan lähes loppumetreille asti, mutta morsiamella onkin takataskussaan yllättävä kysymys vihkipapille pienestä muutoksesta seremoniaan. Hei, mitä sä oot mieltä? Mä oon nähnyt semmonen, että otettu niinku tuossa alttariin sit lopuksi semmonen kuva, että on kännykällä otettu silleen, että me näytetään sitä meidän vieraat näkyy sieltä takaa. Onko soveliasta ottaa semmonen kuva? Kuka teille tuo sen kännykän? Mä kysyn siinä, kun käytännön juttu tuli sekamielessä. No mut siis varmaan, että se olisi Juuson tuo jossain kovarissa. Niin, joo. Ei se mua haittaa, jos haluatte ottaa. Okei. Siinä niin kuin ennen kuin me lähdetään sitten kävelemään pois joo, siitä. Joo, jos te haluatte ottaa niin päin, että te olette niin kuin, siis niin kuin selfienä. Että, niin, niin kyllä, on, me ollaan selkään niin, sinne. Niin, että olette vaan käännytte sitten sen jälkeen, kun olette ottanut sen. Joo, okei. Okay. Yes. Hyvä. Niin. Joo, no, tää oli taas tämmönen netistä pongattu idea, että alttarilla pitää ottaa heti selfie. Se on niin tätä nykyaikaa. Se on sitä nykyaikaa. Facebook ja Instagram ovat olleet suurena apuna myös Lindan hääjärjestelyissä. Ideoita on hankittu oikeastaan suurimmaksi osaksi netistä ja Facebookista. Siellä on kaikki kirpparit ja kaikki, mistä voi ostaa käytettynä tavaroita. On meillä tainnut yksi häälehtikin olla, mutta eipä siellä nyt edes kauheasti ollut mitään. Se oli ihan turha. Hei, Siru, et syö mitään sieltä. Kyllä mä varmaan ainakin teen Facebookiinkin jonkun kansio, missä on häistä kuvia. Epäilemättä. Tää voi olla vähän tärähtäneet. Älä sulle! Anteeksi, sori. Herra good. Täällä ollaan. Pidäs tätä vähän aikaa. Välissä on tommonen valo. Pitää heti vaihtaa tonne Facebookiin sukunimi. Nyt lähti nimi vaihtoon. Jos mä keksin, että missä vaihdetaan. Ai niin, pitääkö sekin laittaa, että mä oon mennyt naimisiin? Joo. Hei, millä mä pääsen? Sä et ole vielä naimisiin. Niin joo. Mähän on itse asiassa aika myöhään liittynyt esimerkiksi Facebookiin. Kaikki kaverit oli jo monta kertaa, että mikset sä oot siellä ja mikset sä oot siellä. Ja sit kun mä sinne liityin, niin mä siitä päässyt eroon, että meinas katastrofi tulla näkillä, kun mun netti ei toiminut siellä. Sitten mä jopa käytin välillä Juuson kännykkää, kun siinä toimi paremmin netti. Niin se välillä tuntuu, niin kuin, että Linda niin kuin näppärää sitä puhelin niin kuin ihan jatkuvalla syötellä. Mutta tätä voi verrata sit siihen, että Juuso ei voi olla hyvä, että voi olla päivääkään ilman tekstitevetä. Siis kyllä mä voin, mutta se on niin kuin vaan semmoinen, että sitä vaan tulee niin kuin päivittäin luettu. Se on sama kuin uutiset. Näkyykö sulla Jennika? Jennika on etukamera. Niin, sä ottaa itestään kuvia. Naimisiin asti on päästy, selfie otettu ja statukset päivitetty. Juuso ja Linda pääsevät jatkamaan onnellista yhteiseloaan myös sosiaalisessa mediassa.